Tervetuloa uuteen videoon. Tänään testaan kuinka monta ilmukelmua kestää mun paino. Käytän tällaista tikkaiden välissä olevaa juttua. Mä laitan tuohon nyt ensin 5, koska kaikki tiedät, että ei 1 kestä. Siinä on nyt 5. Mä testaan. Tää ei varmaan tuu kestämään, mutta testaa silti. Joo. Ei tuu kestämään. Mä lisään vielä 10 lisää. Siihen on nyt laitettu. Testaan. Siinä on nyt 15. Tähän voisi ehkä kestää. Yhden jalan kestää. Toisen jalan. Kestää. Mä en pidä mistään käsillä kiinni. Tää kestää oikeesti. Eli siinä on vastaus, kuinka paljon tarvitsee 41 kilosen painoon. Niin, 15. On tää aika kestävä. Joo, muistakaa seurata ja tykätä tästä videosta. Ja kommentoida mitä tehdään seuraavaksi. Aika muista mun muovin kulutusta, kun vanhemmat meinaa sanoa, että mulla on tällaisen määrän muovia. Ei mua kiinnosta, jätään toi tohon.